Päivän pyörälenkin tarkoituksena on kerätä 5-6 uutta ruutua, kasvattaa klusteria ja todennäköisesti parilla pökälällä suurinta neliöäkin. Mistä ihmistä on kyse? Selviää ihan kohta. Niin, morjesta. Kyseessä on siis karttaruutujen metsästys style hunting, jota moni pyöräilyn ohessa harrastaa. Ja mä oon tässä nyt loppukesästä kanssa ruvennut tutustumaan lajiin. Ideana on siis se, että kartta on jaettu pikkuruisiin ruutuihin. Ja aina kun sä käyt sellaisen ruudun alueella, niin se tulee ikään kuin sulle merkatuksi. Ideana on paitsi kerätä tietysti paljon yksittäisiä ruutuja, niin kasvattaa niin sanottua klusteria, eli sellaista sun kotikenttääsi voidaan ajatella, missä on siis jokaisen ruudun ympärillä on ruutu, jossa sinä olet käynyt, siis joka pää ilmansuunnassa. Ja sitä suurinta tällaista aluetta, suurinta klusteria seurataan, samoin kuin suurinta neliötä jokaisen klusterin alueella pystytään piirtämään. Esimerkiksi mulla, kun mä aloitin, se oli 7x7 ruutua ja mä oon nyt saanut sen kasvatettua 8x8 ruutua. Mä oon nyt tässä tehnyt muutamia valmistelevia iskuja tonne niin kuin itään ja koilliseen. Ja nyt kun ollaan liikkeellä sitten sinne mun ruudun länsipuolelle, niin täältä pitäisi sitten saada muutamalla ruudulla kasvatettua sitä mun suurinta neliöä jopa 10x10 ruutua. Tääkin tie, missä nyt ajetaan, mä oon ajanut tätä kymmeniä kertoja. Joten tää ei vie tuon lisäarvoa, mutta kun mä oon aina kääntynyt tuosta seuraavasta risteyksestä vasempaan, mutta nyt kun me jatketaankin suoraan, niin sieltä tuleekin vallottamaton ruutu kohta vastaan. Eli todistetusti en oo täällä käynyt pyöräni kanssa ainakaan sillä lailla, että G-päässä olisi ollut päällä. Katsotaan vähän missä ollaan, että joko tää piisaisi. Joo, eli mä käytän tähän seurantaan tämmöistä sivustoa kuin statshunters.com. Nämä harmaat ruudut on siis niitä, mitä me ollaan nyt mettästämässä, mitkä on käymättömiä korpimaita. Punaisissa mä oon käynyt, vihreä on sitä klusteria ja sininen sitä mun suurinta neliöä. Ja se paikantaa meidät nyt tuohon tien mutkaan, missä nyt olemme, eli harmaalla alueella niin kuin pitääkin. Tämä siis ei päivity reaaliaikaisesti, vaan sitten vasta kun mä lataan sen suorituksen Stravaan, niin se data siirtyy tänne, että missä mä oon käynyt. Mullahan tuli noiden värien kanssa heti alussa vähän tenkapoota, kun ne oli niin hailakat, niin lähdin heti ekalla lenkillä, niin huomasin, että hei, tossahan on kattomaton ruutu ja lähdin sinne ajaa. Ja sehän olikin siis vihreä väriltä, mutta se oli niin hailakka se väri, että mä sekoitin sen tuohon harmaaseen, niin mä oon sen takia lisännyt tuohon vähän tämmöistä saturaatioon noihin merkkiruutuihin. Tämän sovelluksen paikannus ei aina ole ihan pidä kutiaan, minkä takia voi olla hyvä välillä tsekata jostain. Esimerkiksi tämä karttapaikka kyllä paikantaa heti oikein. Jostain syystä tämä, niin kuin nytkin tämä pyöräilijä pompas vasta tonne takaisin, että tässä on välillä vähän tämmöistä häröilyä. Tuosta nyt sitten pitäisi lähteä hakemaan tätä vastarannalla, tuossa on järvi siis välissä, niin vastarannalla olevaa tätä ruutua. Tarkoittaa sitä, että kierretään täältä tieverkkoa pitkin tänne ja sitten sieltä saisi toista tietä pitkin myöskin tuon ruudun. Täällä on yksi tämmöinen mielenkiintoinen yksittäinen ruutu, jota täytyy nyt sitten katsoa, että etsitäänkö me näiden teiden varsilta sinne pääsyä vai kierretäänkö täältä yläkautta tai mennäänkö ylipäätään tällä reissua, mutta seuraavaksi nyt sitten tonne järven toiselle puolelle. Tämä homma pelaa siis Strava-datan pohjalta, eli Stravaan sun suorituksessa pitää siirtää ennen kuin pystyt tätä seuraan. Mä tosiaan tuossa nyt käytin Statshuntersia, VeloViewer taitaa olla suositumpi, missä tätä seurataan. Nämä molemmat ohjelmistothan sisältää huimasti kaiken näköisiä tilasto-ominaisuutta, ettei se ole pelkästään tätä ruudun mettästystä varten.
Noi karttaruuduthan on eri puolilla maapalloa vähän eri kokoisia, että jossain päivätasajalla ne on melkein 2,5 kilometriä kanttiinsa ja näillä leveysasteilla jotain 1100-1200 metriä. Liittyy siis jotenkin niin kuin pallopinnan karttaprojektioihin, että se koko muuttuu leveyspiirin mukaan. Yllättävän läheltä löytyy semmosia teitä, missä ei ole ajanut. Toki useimmiten ne on myös pistoteitä, että niissä on omat vaaransa justiin niin kuin tässäkin, kun kiertää jotain järveä, niin helposti ajautuu jonkun pihaan, että kannattaa pitää vähän varansa. Mutta on tullut vastaan semmosiakin läpiajoteitä, mitä en ole koskaan ajanut. Gravelilla nimenomaan, kyllähän mä niin kuin varmaan kaikki asfaltitiet on kolunut maantiepyörällä, mitä ajoetäisyyden päässä on. Tosta sitten seuraavia. Sen tässä on huomannut, että kuinka taajassa näitä mettäautoteitä on, että se on kyllä melkoisen laaja verkosto. Oliko se nyt niin, että erämaaksi luokiteltavalla alueella pitää olla vähintään 5 kilometrin etäisyys tiehen? Hyvin on tiheät jonkinnäköiset väylät. Hetkinen, tästä mä menen yleensä vasempaan, mutta nyt meidän pitää mennä suoraan. Pitää ihan pysähtyä tätä tekeen, kun pitäisi lukea kännykkää, puhua, kuvata, niin siinä se ajaminen ja liikennehavainnointi voi jäädä vähän toissijaiseksi. Eli ollaan nyt tossa tämän kartan mukaan ton harmaan 4 puolella, eli kierrettiin täältä tänne vastarannalle. Katsotaan nyt tosta vielä. Jes, eli tuolla Nyppylän korkeimmalla kohtaa ollaan. Tuosta nyt sitten, jos katsotaan tuota seuraavaa, eli tuossa yläpuolella olevaa ruutua, niin sinne pääsee tuota tietä pitkin, mutta tässä näyttäisi olevan niin kuin polku näiden teiden välillä. Tämä on välillä vähän hankala lukea, kun mulla on tää tässä nyt niin kuin harmaasävyisenä tämä karttapohja. Sen toki pystyy vaihtamaan, mutta sitten tulee äkkiä vähän räikeä, kun tässä on näitä muita värejä. Ja voi vaihtaa eri karttalähteenkin, mutta mä oon tehnyt näin, että katson sen sitten tämmöisestä toisesta kartasta, mikä on tietysti siinä mielessä ihan hyväkin, että eihän kartat aina ole ajan tasalla ja toiset yksityiskohdat eri lailla, niin tämäkin sitä polkua tuossa välissä näyttää. Mettä on kyllä nyt niin märkää, että taidaan kumminkin kiertää tuolta tien kautta. Tähän on varmaan ne, jotka tätä enemmän harrastaa, niin kehittänyt ihan fiksumpiakin menetelmiä justiin, että miten merkkaa haattavat ruudut, vaikka nyt tuohon mittarille rakentaa reitin sen mukaan ja muuta. Siihen Velovieweriin on olemassa joku kännykkaappi, mikähän Explorer sinne oli nimiltään, mutta mä en saanut sitä toimiin tässä omassa kännykässäni. Niin se on sitten varmaan tästä. Ei tätäkään pitkälle tarvitse mennä. Ei riitä vielä. Vielä täytyisi muutama 100 metriä mennä tätä, että päästään tuon ruudun puolelle. Ja nyt tuo yksinäinen ruutu, niin se nyt jäi vähän hassusti tonne niin kuin täältä tieltä ajettavaksi. Nyt tuossa pakittaa jonkun verran takaisin, että mennään tuolta yläkautta, siellä on tuttua tietä ajella. Mennään sieltä. Sitten hakeen se seuraavaksi, mutta ensin pitää käydä tuossa vähän matkan päässä kääntyvässä, että saadaan tää ruutu, mitä oltiin nyt hakemassa. Niin, eiköhän tää jo riitä, tästä lähtee. Hyvä kääntöpaikka tässä. Se oli siinä 3/6 ruuduista on nyt löydetty, mitä tänään oli haettavana. Tästä tulee nyt kilometreissä mitaten vähän pitempi lenkki kuin mitä olisi tarvinnut, kun
kierrät näissä yksinäinen ruutu tuolta toista kautta, mutta ei kai sellainen väliä, kun tässä ihan omaksi iloksi ajellaan. Vähän tämmöisiä suunnistusmaisia elementtejä tässä tosiaan on, että valitako lyhyin tie, joka on epävarmempi, tai joku tuntematon polunpätkä versus se, että kierrät tuttua tietä pitkin. Oho, käy vähän kropuliaksi. Ja on itse todennut, että näissä maisemissa ainakin graveli paras tähän hommaan, että tosiaan ne asfalttitiet on koluttu ja sitten maasturilla ainakin ne siirtymät on vähän työläämpiä, vaikka tietysti monin paikoin sitten voi siellä perillä ollakin ihan paikallaan kyllä sekin. Ja varmaan niin kuin monessa muussakin hommassa, niin alkuun etenee nopsaa, mutta sitten kun on helpot ruudut haettu siitä lähistöltä, niin sitten tietysti etäisyydet kasvaa pikkuhiljaa, mistä niitä täytyy niitä uusia valloituksia tehdä. Eli täältä käydään hakemassa se yksi yksittäinen ruutu, kun ne muut 5 oli niin kuin kiinni toisissaan. Siinä on tietysti aina vähän semmoista rajanvetoa sitten, että aina löytyy ruutuja, jota voisi vielä vähän pitemmälle kurottamalla hakea, mutta että johonkin se raja on pistettävä. Eli tästä vasempaan. Tänne ei tarvinnut mennä pitkälle, että noiden talojen kohdalla on jo toisen ruudun puolella. Jep, tästä voidaan kääntyä ympäri. Itse tosiaan siis Stravasta pohjatiedoksen, mitä siellä nyt oli, jotain luokkaa viimeiset 5 vuotta. Ja siitä tuli se 7x7 ruutua alkukenttä. Ja se tietysti riippuu vähän siitä, että minkälaisella seudulla asut. Että kuinka hyvin sä pystyt sitä sitten kasvattaan mielellään kaikkiin ilmansuuntiin. Että jossain merenrannalla se helposti on hankalaa, ellei hyvää jäätalvea tuu. Ja samahan se tässä on niin kuin noiden isojen järvien kanssa, että pitäisi päästä jäälle, että sitten saa niin kuin niitä hankalempia ruutuja haettua. Suomen suurin taitaa olla tällä hetkellä 50x50 ruutua. Ja esimerkiksi pyöräilyt Twitterissä Matias Saunola, niin olisiko sillä ollut 38 viimeksi, kun mä katsoin. Mutta kyllähän tää niin kuin on esimerkiksi, jos haluaa vaihtelua pyöräilyynsä, niin tulee ainakin ajeltua semmoisella teillä, missä ei ole käynytkään, ja muutenkin tuo semmoista mielenkiintoa, jos on esimerkiksi motivaatiohakuisessa. Että kyllä tässä yllättävästi kilometrejäkin karttuu, että kun se on sitten monesti just tuommoista pistoteitten hakemista ja taas sahamista, niin ne on ollut jotain 40 lenkkejä, mitä mä oon tän asian tiimolta nyt tehnyt. Seuraava isku tehdään sitten täältä suunnalta. Tuosta. Valokaapeliyhteyttä tännekin näköjään rakennetaan, vaikka ollaan tämmöisessä viitelikossa, jos on tommosia maalattuja kepinpäitä välillä. Jaahas, jokos me ollaan. Siis mun mielestä meidän pitäisi olla tossa, mutta ei täällä taaskaan mitään paikannusta näe. Mikäs tää meidät heittää? No joo, tuo näyttäisi sitä mitä mäkin luulen. Jep. Nyt näkyy täällä keli. Tämä ruutu on hommattu. Yksi vielä, eli
tuolta tuon Metsäautotien päästä. Tarina kertoo, että tämä tienpätkä olisi tehty joskus pula-aikaa vähän niin kuin työllisyystöin. Se on näköinenkin. Sen on tietysti... Oho. Emo lähti tonne, Vasa lähti tonne. Ja meidän pitää mennä muuten tonne. Niin, sitä piti sanoa, että huomannut kuinka huonosti muistinvaraisesti asioita tässä muistaa, että kun täällä ei aina enää ole näillä teillä kylttejä, että minkä niminen tie, niin katsoo vaan, että joo, tuosta 3. tie tonne päin ja vähän matkaa, niin eipä se sitten sillä paikan päällä olekaan niin selvä enää. Että siinä mielessä voisi olla ihan hyväkin idea pistää se reitti tuohon Karmenille ja vaikka päivittää toi karttakin vähän paremmin tähän tarkoitukseen sopivaksi. Ja olikohan muuten jotain widgettejäkin olemassa, joka tukisi tätä style huntingia. Mä katoin, että näiden mäkien jälkeen pitäisi olla sellainen loiva 90 mutka vasempaa, jonka takana täytyy käydä, niin sit se oli siinä. Jees. Done. Jees, eli sitten vaan kipin kapin päivittämään suoritusstravaa ja ihailemaan työnsä tuloksia siellä päivittyneiden neliöiden muodossa karttalehdellä. Mitäs tykkäät? Voisiko tästä tulla lisämaustetta sun omaan pyöräilyys? Tai jos olet itse konkari jo tässä hommassa, niin kerro ihmeessä ne parhaat vinkit niin tuohon tekniseen toteutukseen kuin tietysti taktiikkaakin, että miten niitä ruutuja oikein metsästetään. Kiitos kun kattelit, nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ja tällähän sitä jo onnitellaankin, että Max Square on noussut 10x10 ja Max Cluster 200. Se oli siis ennen tätä lenkkiä 182 ja alun perin 159.